Morjesta, se on Markus tässä taas. Ja en kuvannut nyt alkua, kun lähdin kotoa. Se oli -23 pakkasta ja nyt on täällä Y1 parkkiksella. Täällä ei enää kuin 5. Eli oli tarkoitus tehdä tämmönen pakkaspyöräilyvideo, mutta eihän tästä mitään tule, kun ei täällä ole kunnon pakkasia. Mutta katsotaan nyt. Lähden tonne katsomaan ensin tuohon Varkaankuruun ja siitä sitten Kellostapulinkuruun ja katsotaan sitten, että päästäänkö tonne Tuomikuruun saakka sitten, että onko siellä missä kunnossa nämä reitit on, että voiko täällä pyöräillä, mutta no, taas tuli reissua, että katsellaan. Vähän tuli kalsaisesti pukeuduttua, kun meidän perheessä on se yksi, joka omistaa hirveän määrän itsevaatteita, mutta minun ainoa pakkaa jonnekin varaston perälle ja tunnin en löytänyt, eli nyt ollaan vähän trikoo meiningillä, mutta toivottavasti pärjätään, että onneksi täällä on sentään näin lämmin täällä ylhäällä. Lähden tuonne katsomaan, että kuinka täällä pystyy ajaa. Tää on pikkasen. Aina mulle ei ole tietysti, jos laittaisi virrat päälle tähän vehkeeseen, niin saattaisi olla, että tuntuisi enemmän, että olisi vetoa. Joo, vähän on täällä on vähän niinku, voisiko sanoa, että enempi tätä lunta kuin tuolla oli tuolla alhaalla. Katsotaan mihinkä saakka täällä pääsee. Terve. Täällä onkin enempi lunta kuin alhaalla. Katsotaan mihin saakka pääsee pyörällä. Kiitoksia. Joo. Tää on vähän jännä ajettava, kun tää on siis tämmönen kelkan jälkiä vähän kävelty, että paikoittain kova, paikoittain pehmeä, mutta se niinku, sit kun se rengas menee läpi, niin se on kovin semmonen mössönen. Tämähän ei ole tämmönen talvipyöräilyreitti, vaan ihan kesäreitti, millä nyt on. Tässä menee menee latuu ja sitten menee tai ihan varmaan sinne tässä kohtaa, mutta siis lumikenkäilyreitti ainakin. Ja niin talvella. Mutta ja sitten kohta me päädytään tonne, missä menee latu, mutta sitähän ei ole vielä toivon mukaan vedetty. Et jos sinne on vedetty latua, niin sit pitää kääntyä takaisin. Poronpaskaa täällä on joka paikka täynnä. Nyt jotenkin tuntuu liikkuvan näillä samoilla poluilla kuin me muut. Ilmeisesti on muuttunut vähän toi metsässä liikkuminen ikävämmäksi. Tää näyttää vähän semmoista pitävämpää kohtaa. Heti jos on pehmeä, niin sutii melko lailla. Sellainen niin. Eli jos mietitte, jos olette täällä lomailemassa ja katsotte mittaria ja siinä sanoo, että -35, niin älkää suotta jääkö mökkiin, vaan lähtekää ylös tunturiin. Inversioilmiön ansiosta täällä on yleensä paljon lämpimämpää täällä ylhäällä. Eli lämmin ilma nousee ylöspäin ja kylmä alaspäin, jonka takia sitten näin talvisaikaan, kun ei tuule yhtään pakkasilla, niin käy niin, että täällä ylhäällä on lämmin. Kiitoksia. Thank you. Thank you. Katsotaan, kokeillaan mitenkä pitkälle pääsee. Sunnuntaina pääsi Tahkokuruun, mutta
Joo. Siellä on vielä puro auki. Nyt tullaan siis Varkaankuruun. Katsotaan. Tässä menee tämmönen puro. Sitten talvemmalla siinä on jäät päällä, mutta vesi virtaa. Terve, eihän tonne vielä latuja on vedetty. No niin, hyvä. Sitten kokeilemaan. No niin. Eli tässä oli ohitimme juuri Varkaankurun kodan. Täällähän on näitä tämmösiä tulistelupaikkoja, kotia ja laavut alkaa olla nykyisellä aika vähän, sen on kaikki melkein vaihdettu noihin umpimalleihin, että siellä pystyy vähän lämmittelemään, niin näitähän täällä on useampia, että just tosissaan sillä edellisellä videolla niin kävin Tahkokurun kodalla ja näähän on nyt käytännössä Metsähallitus on uusinut näitä tiheään tahtiin ja ne alkaa olla kaikki melkein samaa hyväksi havaittua mallia. Toimii, helppo hoitaa, kohtuullisen hintainen rakentaa. Jos tarvitsee korjata, helppo korjata. Et siinä nyt vähän käytetty tämmöistä talousajatteluakin tuossa hommassa. Silloin tossahan oli vähän alempana tuossa Varkaankurussa semmonen tosi komea kelohirsilaavu. Mutta se siitä sitten purettiin, kun sen korjaaminen ja ylläpito on ihan hirvittävän kallista, kun se oli siihen aikaan tehty, kun paljon työttömiä ihmisiä, niin työllistystöillä tehtiin, jolloin työn hinta ei sitten ollut suuri, kun se maksoi joku muu kuin tämä Metsähallitus. Mutta nythän noi on tehty tuommoista vähän modernimmiksi ja sellaisiksi sitten on helpompi sitten korjata, jos jotakin tulee. No niin, täällä on nyt tää sama ilmiö, että pitää pysyä polulla eikä mennä polun viereen. Täällä lunta on selvästi enemmän kuin mitä oli Tahkokurussa, vaikka ei tässä ole kyllä satanut tässä välipäivinä, vaan täällä oli jo valmiiksi tätä enempi. Tos. Mä on pikkasen. Ops. Taas mä vaihdan väärään suuntaan. Milloin mä opin. Noin. No, ehkä nyt on hyvä vaihde. Vaihdoin ton. Just. Siinä alkoi sutimaan. Noin, nyt mennään. Ja niinku takarengas kun tippuu tältä polulta, niin sitten silloin häviää pito. Nyt on muuten tullut vain kävelijöitä vastaan ja kohdalle, että ei ole näkynyt noita muita pyöräilijöitä. Jaha, no myös tänne niinku enemmistö on mennyt. Tästä tää menee kai tää. En ole kyllä ihan varma, että
Meneekö se tässä vai tossa se? Ehkä se menee tässä. Onko se nyt näin kapea? Joo, nyt on onneksi en laittanut enempää vaatetta päälle, koska nyt on kyllä sangen riittävästi. Kotoa lähtiessä ja tuossa kylällä oli aika kylmä, mutta nyt alkaa tulla enempi niinku hiki. Kesäaikaan, jos niinku haluaa helpoimman reitin tunturin huipulle, niin se on tämä sama. Elikkä joo, tästä pääsee näppärästi tonne Kellostapulin päälle. No niin just. Mä oon paskaa ajamaan pyörällä. Ei tommosta nuoralla ajoa tarvitsisi meikäläisen harjoitella. Miten mä voin niinku... Tää on 2 renkaan levyinen tää polku ja silti mä tipun koko aika. Tai ainakin 1,5. On ehkä tää vauhti tai sen puute, mikä tässä on tämä ongelma. Että kun tää jää tuohon. No niin, taas päästiin siihen, että on se sähköpyörälläkin jonkunlaista liikuntaa. Ei oo mikään ihan mitä tahansa. No niin, nyt tippu rengas, mutta pääsin takaisin uralle. Kyllä tämä tästä. No niin. Tulee vähän tylsiä videoita, kun mitään ei suu käy. Katsotaan. Saadaanko näistä jotain aikaiseksi? Pop. Nyt onkin sitten interessanttia tämä loppu tai seuraava pätkä, koska tämähän on siis semmonen aika kapea kivitukkapolku noin niin kuin normisti. Ihan normisti. Ja nyt tää on sitten tämmönen luminen
luminen polku. Katsotaan kuinka tämä veneilijä kulkee. Jaha, no niin, vähän haastetta. Hoho. Katsotaan. Jaha. No niin, hupla. Kun ei lähde rullaamaan. No niin, tää lunta. Jaha. No, katsotaan vielä. Vielä mennään. Nää on vielä vähän matkaa. Katsotaan sitten, että ajetaanko täältä vai not. Alkaa kyllä vähän vaikuttaa siltä, että tämä ei ole se reitti, mutta sitä koskaan tiedä. Ei. Tässähän siis nyt on tässä on pikkasen jäykempi toi iskari kyllä nyt. Ei tästä kyllä. Täällä mennä. Miska? Vähän kävelyhommia. Oli muuten ilmoitti, että rangea enää 28 kilometriä, että ilmeisesti toi vääntö tuossa hangessa, niin ihan mulla osuu koko ajan ottaa osumaa tuohon. Niin ilmeisesti toi vääntö tuossa hangessa kuluttaa sen verran paljon, että se ei tunnu vain minusta raskaalta. Mutta minäpä talsin tämän ja tuoltahan menee sitten polku alas toista kautta, jos sitä menis. Mä itse asiassa tämän about saman reitin ajoin kesällä Johannan pyörällä, mutta nyt mennään vähän mielenkiinnosta katsomaan, että pystyykö tuolla ajamaan, onko siellä niin paljon lunta, ettei tule mitään vai. Vai täältä menee varmaan tää ja polku. On tää vähän. Toivottavasti mun ei tarvitse tätä takaisinpäin tulla. Ja tässä alkaa tulla sen verran lämmin, että se tuntuu, että mä sinne Tuomikuruun saakka lähden. Näyttää niin vähän jälkiä täällä oleva, että ei välttämättä ole ajettava, vaan lähden tosta sitten alas tonne Kesängin keitaalle. Mutta kohtapahan sen näkee, mitä siellä näyttää. Tää on silleen tosissaan kesällä sangen kiva ajettava tämä polku. Tämmönen tekniikkapätkä. Näin talvella kävellyssä vähän osittain vierestä kävelyllä polulla, niin
ei ihan niin hyvä meikäläisen tekniikalle. Tai meikäläisen tekniikka ei riitä. Nyt jäi tuossa vielä selvittämättä, että kun tuossa yksi pyörävuokraaja oli sitä mieltä, että kaikissa näissä Shimanon kasinoissa moottoreissa olisi toi kävelytysavustin. Mutta mä nyt en kyllä tälleen helposti ja aktiivisesti sitä löytänyt. Tosin en kyllä etsinytkään. Mutta nyt tässä kokeilin nappeja, niin ei näitä nyt saa. Täällä on joku tämmönen exit. Joo, en tiedä mistä se löytyykö se jostain valikosta tai jostain, mutta mennään nyt näin omiin voimiin. Pitää varmaan nöyrtyä ja ottaa se manuaali käteen ja katsoa mitä kaikkea sieltä löytyy. Ja nyt kävelyreitti selvästikään ei kulje sillä polulla. Tää on ihan kivikkoa missä mennään. Eiköhän tämä tästä selviä kun päästään jonnekin saakka. Joo. Huhhuh. Polku meni tästä. Siellä näkyy risteys ja nyt on toivo kova, että siellä olisi joku mennyt muukin pyörällä tai riittävästi kävelijöitä. Niin että olisi semmonen, millä vois sitten niinku oikeesti ajaa. Joo, tosissaan sen. Niin, mulla siis, jotka on katsonut edellisen videon, niin tietävät, että mulla toi hissitoppa tuosta penkistä, niin asennus vähän meni pieleen ja sieltä lähti se suojakaapeli pois, jonka seurauksena mun tää pitää viedä tonne pajalle, kun mä en ole tätä moottoria irrottanut. Se pitää irrottaa, jotta sen saa siihen takaisin. Niin tuossa välissä tilasin sitten myöskin valot ja ottelen niitä ja käytän ne sitten, mutta toinen on mikä on sitten, niin on, kun mulla ei ole tätä pumppua itsellä vielä tuohon iskunvaimentimeen, niin laitetaan sinne vähän lisää ilmaa. Tuntuu, se oli pikkasen tämmöiseltä kevyeltä tai löysältä tuntui mulle noin niin kuin muutenkin. Ja sitten kun oli tuossa sisällä sitä, niin se oli semmonen vähän mun mielestä liikaa antoi periksi. Ja sitten kun tuossa pakkasessa kun meni, niin sehän antoi vielä enemmän periksi. Eli ilmahan menee pienemmäksi pakkasessa, eikä paine siellä laskee. Tähän talvipyöräilyyn sitten niin täytyy laittaa vähän lisää, että se ei niinku voisi sitten laittaa tosta kiinni niin, että se ei jumittaa, mutta mieluummin paremmin kestää, kun sen laittaa vaan hoitaa asian niin, että
siellä on painetta riittävästi, eikä niin, että mekaanisesti estetään liikkuminen. Niin tässä kato tässä talvella kun ajaa, niin tulee ehkä enempi näitä, että se tulee äkkinäisempää pysäystä, kun se tippuu johonkin tuohon lumihankeen, niin ei mene pohjiin sitten siitä heti suoraan ja tulee lentoa tangon yli. Kylläpäs tää nyt väsyttää kättä tämä toiselta puolelta kuljettaminen. Otetaan toinen puoli käyttöön. Kun pitää työntää tältä. Nyt tässä alamäessä tietysti ei tarvitse työntää. Nyt riittää, että jarrutellaan. Mutta tässä ylämäessä kun työnsi tähän hankeen, niin piti työntää tuolta penkistä. Se on sitä, että se fillari liikkui. Pelkästä tangosta upposi vain syvemmälle. Oho. Kohta nähdään minkälainen situation täällä on. Ja onko se tässä viime videon lopussa kommentoin, että hommaan talveksi toiset polkimet, niin missä on korkeammat piikit, niin nyt tässä hommassa niin nämä matalammat piikit on kiveemmät, kun osuu jalkaan, niin ei satu. Mutta tavoite nyt olisi, että ei nyt ihan hirveästi tarvitsisi kävellä tässä talvipyöräilyssä, vaan enimmäkseenhän noi talvipyöräilyreitit menee tuolla tasaisemmalla. Ja ne on hyvässä kondiksessa, ei tämmöisessä. Niin sitten voi mennä. Ei tuolla nyt vielä ei montaa askelta polulla ole. Eli nyt mä teen kyllä niin, että jätän sen tuomikurun väliin ja lähden tosta vain alas ja menen tonne Kesängin keitaalle ja sieltä sitten polkua pitkin takaisin Äkäsluonpolon kylälle. Oletus on, että kulkijoita on ollut enemmän ja lisäksi siellä on se hyöty, että jos haluaa tielle, niin sinnekin pääsee. Eli heijakkaa 6 kilometriä Äkäsluonpoloon tämän mukaan. Mutta lähdetään kokeilemaan. Joo. Ja tästä kun oltais lähdetty oikealle, niin oltais päässyt sinne Tuomikuruun, minnekä lupailin, että ollaan menossa, mutta koska polku on kunnossa missä on, niin ei mennä. Vaan nyt lähdetään tonne kohti Kesängin keidasta. Ja katsotaan miten menee. Tänne päinhän on se hyvä puoli, että tää on tätä alamäkeä niin kuin about koko matka. Verrana ton jousituksen kanssa kyllä mä sitä vähän käännän. Noin, ettei se niin ja joka kuopasta. Joo. No niin. Kohta tietää ajaneensa, kun tämä menee. Hoho. Kaikkea tyhmää sitä ihminen tekeekin. Tää kyllä tässä kävelyllä polulla niin ei pysyä millään tuolla jäljellä. Mennään täällä umpisen puolella vähän hankala sielläkin.
Niin. Nyt hän on päästy jo aika pitkään kaatumatta. Oho. Tämän kanssa. Yllättävää. Yllättävää. Jotenkin ajattelin, että tämä on helpompaa hommaa, mutta... Tosta taas lähtis kokeilemaan ajamista. Aika pitkään meni ihan kohtuullisesti. No niin. Ja jumahdettiin taas täällä. Kyllä, jos mä pääsen. Noin. Hidasta. No ei tästä nyt paljon voi hidastaa enää. No vähän täytyy. Oi. Jännä, miten tämä ottaa käsiin tämä.
tämmöisessä ajaminen. Tai jotakin energiapatukkata matkaa. Huhhuh. Mennään vain. Noin täytyy saada noin. Tää kääntyy tää mun tankon päälle. Tuntuu, että mulla on... Joo, tässä on ilmeisesti tanko vähän kääntynyt. Onkohan mulla kuule Katsotaan, onko mulla repussa aseita. Joo. Kaikenlaista löytyy, paitsi ruokaa olisi voinut olla jotain, mutta juotavaa, mutta ei tullut. Ei tullut matkaan. Tähän koko toi on. Kokeillaan vähän, olisiko se toi. Eikö se on varma, lähdetään siitä yleisimmästä, eli tuolta. Noin. Katsotaan se. Joo, toihan se. Ja ainakin vähän löystynyt. Ilmanko se kääntyy. Tehän ne nyt on löystynyt. Kannattaa tämmöstä... Tätä nyt auki tätä. Noin on nyt niin alhaalla kun menee. Kannattaa tämmöstä asetta pitää matkassa, kun ootte reissussa. Niin sitten saatte viettyä muutettua noita, onko se nyt tossa noin, yhtään en osaa sanoa, missä se on mulla ollut hyvä, mutta mä laitan sen nyt tohon. Ja sit tää pitäis kyllä, tää on kanssa semmonen asia, mikä pitäisi nyt säätää nyt ajan kanssa kunnolla toi tanko. Mä en ole vielä sitä säätänyt ollenkaan. Ja sen myötä, ja sitten pitäisi säätää kaikki kahvat ja muut sitten sen mukaan, mihin on tangon säätänyt. Tuolla on aika iso vaikutus kuitenkin tuon ajoasennon kannalta on tuolla tangon asennolla. Mutta lähdetään nyt ensin. Ja niistä nämä kannattaa tehdä tälle, että näitä kiristää vähän kerrassaan, niin ne menee sitten silleen niin kuin tasaisesti. Aha, toikin irtos nyt. No, mulla on siinä nyt, se on sitten, millä se on? Se on tommosella torksilla. Onko se torksi juurikin tämä? Katsotaan. Nyt jos on tämä torksi, niin kyllä on niinku... No ei se ollut tämä torksi. Kokeillaan meneekö se jollakin, torksi jollakin tommosella 6 kulmavaimella menee. Tää on se noin, että se ei siitä lähde. Joo, sen verran, että se ei siinä hölise. Meinasin just kehua, että kyllä nämä pyörähommat on mietitty pitkälle, kun tämmöisellä pärjää. Mutta ei melkein pärjää. Melkein pärjää, mutta ei ihan tasa. No niin, sitten me lähdetään jatkamaan matkaa. Sitten kun vielä saa semmoset höyrystymättömät silmälasit. Mutta liikkuessahan nyt ei, mutta heti kun pysähtyy ja tälleen kun on kuumissaan, niin alkaa tulla tosta vähän. Sitten lähdetään taas. No niin, nyt alkaa taas ohjaaminen tuntumaan paljon helpommalta, kun tanko on semmosessa asennossa, että
että sillä voi ajaa. Siinäpä nyt sitten ajellaan. Mutta mä sitten käännän tätä tietysti vähän takaisin päin, että noin. Että se... No niin. Sitä vain menoksi. Kannattaisiko niin, että kesällä tommonen mutkitteleva polku on kiva. Juuri nyt mulle kelpaisi semmonen ihan suora. Aivan. Aivan alkaa sutimaan, kun menee tonne syrjään. Otetaan taas vähän tunkkaa. Tälleen kun ajaa, niin toi alamäki on aika paljon kivempaa kuin ylämäki tai ees tasainen. Ei oikein meinaa pito riittää suhteessa tuohon vastukseen, mitä tuolla on. Lumesta tulee vastaan. Lähdetään taas kokeilemaan. Ja nyt se hissitolpan toimivuus on tosi kiva, että vois ajaa matalammalla penkillä, mutta en nyt lähde säätämään. Taas. Ja kun toi lähtee toi perä alta, niin se on sit menoa. Ittiä tänään. Kyllä on. Muuten tässä välissä semmonen, kun tosta on toi akku loppunut, niin otetaan se reppuun, ettei ajoa. No niin, just sitten joo. Multahan siis loppui sekä GoProsta että tosta 360 akku. Ja luulin, että mulla on 2 täyttä GoPron akkua, mutta tyhjiähän ne oli. En ollut siis ladannut kuin 1, joka loppui. Eli mä olen nyt täällä Kellostapulin alamaastoissa poluilla, josta on ilmeisesti 1 tai 2 ihmistä kulkenut kävellen. Hippasen on hankalaa pyöräilyä, en suosittele kellekään.
Mutta alashan täältä on päästävä. Kesängin keitalle tästä sujuttelen ja sieltä sitten suorinta reittiä jollekin, missä on vähän useampi kulkenut. Niin mutta nyt valitettavasti ei tule loppumatkalta kuin ehkä tämmöisiä yksittäisiä tilannepäivityksiä. All right. On vielä mekkikin tallessa. No niin, nyt pääsin mäen alas. Se vähän siitä alkoi helpottaa sen jälkeen sitten, kun lumi alkoi vähenemään. Ja nyt on täällä Kesänkijärven rannassa ja täällä menee ihan tommonen niinku tallattu baana. Eli käytännössä sama kumpaan suuntaan lähti. Mä lähden tähän tätä, mitä lienee rantaa, etelärantaa tai taitaa olla pitkin, niin tonne kylälle päin, koska mä tykkään enemmän tästä puolesta. Mutta näkökyky on vähän heikentynyt. Jostain syystä toisella puolella on enempi jäätä kuin toisella, mutta vaikea sanoa miksi. Suosittelen talvipyöräilyä kaikille ihan perseestä. Mutta kannattaa tosissaan pysyä tämmöisillä reiteillä, jonka nyt saavui, missä niin kuin muutkin on menneet. Eli toi umpihankipyöräily, silleen, että sitten on yksi kävely, niin se on kaikkein pahin vaihtoehto. Eli sitten silleen, että jos sieltä niin kuin ei ole mennyt ketään, niin se on vähän helpompi, kun siinä ei ole pakkautunut semmoista jääkumpua sinne lumeen alle. Mutta tossa kun meni, niin heti kun se meni vähän syrjään siitä kävelyreitiltä, niin se alkoi sutimaan, sitten oli fillari poikittain, niin aika hidasta, mutta alamäki alkoi mennä paremmin, kun sai vähän vauhtia, kun ei ollut kiinni siitä, että polkeeko vaiko ei. Mutta jatkan kohti kylää. Ollaan Varkaan kurussa. Tästä on menty jo monella videolla, mutta tämän näköinen se ei ole ollut koskaan. Eli sen verran pakkasta on, aika parikymmentä astetta täällä alhaalla, että alkaa vesi on vähän jäätymään. Mutta vielä se virtaa. Nyt ollaan kylällä. Pakkasta on, koska tuolta vaihtuu 21 astetta pakkasta. Eli ihan on hyvät talvikeli. Sen verran tuli hiki tuolla metsässä, nyt jäätyy kyllä kaikki paikat. Tästä pitää nykäistä kotia niin nopsaa kuin mahdollista. Mutta pyöräily onnistuu talvella, kunhan laittaa riittävästi vaatetta ja pysyy semmoisella paikalla, mistä pystyy ajamaan. Jes, morjesta.